Kiitoksia. Ja sitten sellainen laulu, joka on monta kertaa Eppu Normaalin sisäisessä äänestyksessä voittanut äänestyksen parhaasta Eppu-biisistä. Se tarkoittaa sitä, että Pantsella on kaikki äänet ja meillä ei yhtään. Ja Pantse on antanut kaikki nämä äänensä tälle seuraavalle kappaleelle, joka on niin huikea säveltaiteen merkkiteos, että tämä herra Seis, joka tässä markkeeraa Iiro Rantalaa, luulee olevansa Iiro, ei sitä alkuun ymmärtänyt eikä ymmärrä oikein vieläkään. Se ei mene minkään sääntöjen mukaan. Elikkä varmaan arvaattekin, että kyseessähän on siis tuo ylimaallisen hieno ja taitavasti sävelletty kappale nimeltään Viinaa Tsa Tsa Tsa. Sehän meni maaliin. Katsos maaliin.